Vipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa, mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. No, älä itke, Jyri. Nyt ukki tekee tempun. Siitä tuli dinosaurus. Dinosaurus kyllä kelpaa. Jyri herkuttelee tomaatilla, salaatilla ja kurkulla. Upeaa, Jyri. Otatko lisää, Jyri? Täynnä! Jyri, etkö sinä jaksa enää syödä kurkua, salaattia tai tomaattia? Jyri ei jaksa syödä enää mitään. Jyri, niinkö täynnä sinun vatsasi on? Jyrin vatsa on täynnä. No jaa. Sinun täytyy jättää suklaakakku väliin. Suklaakakku! Vipsa ja Jyri auttavat isäpossua puiden keräämisessä. Jyri, minä kerään keppejä, jotka sinä kannat. Keppejä on kiva kerätä. Hyvä. Nuo riittävät. Onpa komea nuotio. Sytytän sen. Tässä ovat tulitikut. Hoho, ei tulitikkuja tarvita. Isä, miten nuotio sitten sytytetään? Teen tulta vanhaan hyvään malliin, hankaamalla näitä kahta puuta vastakkain. Isäpossu aikoo sytyttää nuotion hankaamalla keppejä vastakkain. Missä se tuli viipyy? Syttyy kohta. Hurraa! Helppo homma. Nyt voidaan lämmittää tomaattikeitto. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Vau! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan, lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, Hus. Voitko tiivistää, äitipossu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi, kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea, niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosaurus! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus.
Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Kaikkein unisin oli uninen prinsessa. Pipsa, oletko sinä uninen? En ole. Minua ei nukuta yhtään. Mutta jotakuta nukuttaa. Jyri, herää! Sadun loppu jää kuulematta. Ehkä Pipsaa ei nukuta, mutta uninen prinsessa oli uupunut. Outs! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen! Ukki, ukki! Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Hyvä! Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri! Olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät. Ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vaan leikisti. Pipsa,
Tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritän vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Mitä kummaa tuolla tapahtuu? Olkaa lapset hiljempaa. Lattialla on kamala sotku. Joku voi kompastua ja loukkaantua. Joku kompastui ja loukkaantui. Voi sentään. Onneksi jäit henkiin. Kuulkaa lapset, eiköhän siivota vähäsen. Mutta äiti, me leikitään nukkia ja dinosaurusta. Voitte jatkaa leikkiä, kun olette siivonneet. Jyri kaiken on sotkenut. Ihanko totta? Onko tämä Jyrin kaunis kukkamekko? Ehkä jokunen tavara on minun. Selvä. Minä autan Jyriä raivaamaan ja äitipossu voi auttaa Pipsaa. Voidaan kilpailla. Tytöt vastaan pojat. Hyvä ajatus. Katsotaan kumpi joukkue voittaa. Paikoillanne valmiina. Hus! Olemme voitolla. Turha luulo. Noin. Oho, joku vinkaisi. Nalle, minä olen etsinyt sinua. Pian nyt, Pipsa, laita Nalle lelukoriin. Noin. Sitten kirjat. Kiva. Tämä on kiintoisa kirja. Dinosaurus. Aivan niin. Kirjassa seikkailee dinosaurus. Tämä on Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, Rex. Tismalleen. Oho, tämä on Brontosaurus. Brontosaurus. Oikein. Ja tämä on Triceratops. Mainiota, Jyri. Lotta Lammas, Rebekka Kani ja Kerkko Koira ovat Liukumäessä. Pipsa keinuu. Äiti, äiti, anna vauhtia. Saako jo antaa? Saa, tahdon korkealle. Korkeammalle. Jyrikin tahtoo keinumaan. Nyt on sinun vuorosi. Pidä lujasti kiinni. Minä haluan antaa vauhtia. Muista olla varovainen. Muistan minä. Ota tiukka ote. Voi sentään. Pipsa antoi liian kovan vauhdin. Jyri ei halua keinua korkealle. Pipsa, nyt Jyri pelästyi pahanpäiväisesti. Olen pahoillani. Mennään tuolle kiipeilytelineelle. Morjens, Lotta. Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Noin ei hypätä keinuun. Katsokaa minua ja ottakaa oppia. Varokaa. Valmiina paikoillanne. Nyt. Whee! Olen lintu. Viitelen taivaalla. Oho, minä en pääse pois. Pipsa juuttui renkaaseen. Ei naurata yhtään. Näytit rahtusen hullunkuriselta. Nykäistään sinut pois. Pipsan ystävät auttavat hänet pois renkaasta. Älä
ne sitten riko seinää? Oletpa sinä hupsu. Lasten leikkiä. Oho, seinä ei saisi murtua. Seinään tuli iso halkeama. Kuule isää, seinä kyllä särkyi. Siinä on vain hiushalkeama. Pannaan taulu peitoksi. Noin. Se halkeama näkyy vieläkin. Niin. Nykäisen naulan pois ja kittaan halkeaman. Muista, ettet saa toiloida. Oletpa sinä hupsu tyttö. Sieltä se tulee. Oho. Voi isä. Nyt seinä meni ihan oikeasti rikki. Huomaakohan äiti tuon reijän? Minusta tuntuu, että saattaa huomatakin. Pian Jyri! Juoksivatko lapset ulos? Isä, me nähdään sinut! Isäpossun täytyy korjata seinä ennen kuin äitipossu tulee kotiin. Saanko tiilen? Ensin isäpossu täyttää reijän tiilillä. Kas noin. Sitten isäpossu peittää tiilet laastilla. Lasten leikkiä. Lopuksi isäpossu maalaa seinän. Kuin uusi. Seinä on korjattu. Hei, Sulivei. Lotta lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma isä. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Jyri, nyt lopeta tuon. Rupe auttamaan minua teetarjoulussa. Apua! Apua! Isä, tule viemään hämähäkki pois!
Ho-ho-ho. Turha sitä on pelätä. Johan isä, jesse pois. Voit olla huoleti. Kuule Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Jesse pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isäpossu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äitipossun. Äitipossu! Hauska tavata, herra Ketara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Ketara. Herra Ketara on kohtalaisen kookas. Lähetä! Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Odota, Jyri. Se haluaa teetä. Se ei halua käydä vielä nukkumaan. Hiukooko teitä, herra Ketara? Tämä on rahtusen hankalampaa kuin luulin. Lottalampaan äidilläkin on videokamera. Hän käynnistää sen tuosta napista. Oho, kekseliästä. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Videokamera 3000 on valmis kuvaamaan ensimmäisen elokuvanne. Saako tuon äänen pois päältä? En ole varma. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Siitä Lotan kamerasta saa äänen pois, kun painaa tuota nappia. Onnittelen ensiluokkaisesta Nyt se puhe loppui. Nokkelaa, Pipsa. Kuka on ensimmäinen kohde? Minä olen. Sopiihan se. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Tulkaa katsomaan. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Uudestaan! Hyvä on. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Vielä! Videokuvaaminen jatkuu. Entä jos isäpossu menee keittiöön ja me kuvaamme hänelle yllätyksen? Sinne niin! Isäpossu odottaa keittiössä, kun äitipossu, Pipsa ja Jyri ryhtyvät kuvaamaan. Kurkistelu on kielletty. Aloitan kuvaamisen. Jyri, oletko ensimmäinen? Tuliko valmista? Saanko tulla katsomaan elokuvaa? Valmis. Voit tulla. Molemmat innostuivat näyttelemään. Katsotaan Jyrin esitys ensin. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä. Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio nukahtua. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa!
pizzaa. Jyri, herätkää. On aika nousta. Oh, en minä ollut unessa. Kävikö hammaskeiju? Ei käynyt. Mitähän tyynyn alta löytyy? Tuossa olet saanut hammaskeijulta kiiltävän kolikon. Hurraa! Kyllä se uni sitten tuli. No, ehkä se uni tuli ihan vain käymään. Ensi kerralla aion oikeasti valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi! Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. Ykki, kolme. Minä autan Jyriä laskemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Autonpesuun tarvitaan lämmintä vettä. Isäpossu pesee auton katon. Äitipossu kuuraa konepelliä. Pipsa pyyhkii ovet. Jyri haluaa pestä ikkunat. Mutta ei ylety. Jyri Parka, minä autan. Voi sentään. Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä... kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Oho. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letko minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Voi sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas. Nyt ollaan kaikki puhtaita. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten.
Hei sitten! Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei! Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa! Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljen. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri,